Kiitos kutsusta tänne. Siitä on 2 kuukautta, kun on oltu täällä, silloinkin yhdessä Arton kanssa. Joo. Ja on ihana palvella Herraa yhdessä ja kuulla hänen suurista teoistansa. Herra elää yhä. Amen. Ja hän toimii yhä. Amen. Ja hän tekee niitä samoja tekoja, kun hän teki, Jeesus teki lihansa päivinä. Ja hän tekee niitä meidän kauttamme. Alussa tuossa kuultiin tuossa lähetyskäsky. Herra sanoi, menkää kaikkeen maailmaan. Ei hän sanonut, minä tulen tänne ja teen näitä tekoja sitten uudestaan. Vaan sanoi, että menkää, tehkää niitä tekoja, joita minä tein maan päällä ollessani. Ja suurempiakin tekoja. Sillä minä menin isän tyköön. Jumala, hän on kaiken viisauden lähde. Joo. Vaikka mun täytyy sanoa niin, että joskus tuntuu, että ihminen on ottanut sen paikan ja luulee olevansa niin äärettömän viisas. Ja vielä kun me nähdään, että tässä maailmassa tämä keinoäly on ottamassa tilaa, niin minua joskus hirvittää ihan se, että mitä vielä tullaan näkemään. Mitä me saadaan vielä nähdä näiden ihmisten viisauksien kautta, keinoälyn viisauden kautta ja jopa riivaajien viisauden kautta, jota ihmiskunta tuntuu, että ottaa vastaan. Mutta mä rukoillaan tässä ja siunataan tämä ilta. Ja rakas taivaan Isä, kiitos, että me saamme olla tässä sinun lähelläsi. Herra, me ollaan tässä. Herra, me avataan sydämemme sinun hengelle, pyhälle hengelle tänä iltana. Herra, me toivotetaan sinut tervetulleeksi. Tee sinä, Herra, meidän sydämissämme tilaa tänä iltana. Auta niin, että kaikki se, mikä on tuota päivän tehtävistä ja töistä sinne kertynyt tuonne sydämeen, että se voisi väistyä ja me voitaisiin olla avoimen taivaan alla. Vastaanottaa sinun armoa, sinun rakkauttasi, pyhän hengen hoitavaa läsnäoloa, Herra. Haltuus annan sydämeen, me laulettiin tuossa äsken. Herra, kiitos, että me saan antaa sinulle tänä iltana meidän sydämemme. Herruus, valtius, kaikki valta sinulle, ei kenellekään toiselle, vain sinulle, Jeesus. Kiitos, että jäät siunaamaan. Kiitos, että siunaat Arton puheen tänä iltana. Kiitos, että siunaat nämä laulut. Herra, kiitos, että siunaat meitä jokaista. Ja jos täällä on joku, joka ei vielä sinua tunne, Herra, kosketa, kohtaa, kutsu ja vedä yhteyteen tänä iltana. Anna armo vastaanottaa pelastus Jeesuksen Kristuksen täytetyssä työssä. Halleluja. Amen. Heikki sanoi tuossa alussa, että mikä sinä olet, että tuntuu, että ei pääse eteenpäin. Se oli minusta paljon puhua lause. Monta kertaa itsekin ajattelin sitä, että tuntuu, että polkee sillä samalla paikalla aina vaan. Mutta mä oon kiitollinen Jumalalle siitä, että mä oon saanut olla mukana. Herran omana on saanut olla kohta 50 vuotta, evankelistana yli 20 vuotta ja osa siitä on sellaista aikaa, 4 viimeistä vuotta, on saanut olla mukana myös nettityössä. Ja se on tätä aikaa myöskin. Nämä on ihania nämä yhteen kokoontumiset, saadaan rakentua yhteisestä uskosta, saadaan kokea veljen ja siskojen kanssa hengen yhteyttä. Mutta tämän päivän työmuoto on myöskin tämä nettityö. Mä oon katsellut sieltä Arton ja Serenan kokouksia sieltä Burundista. Mikä se oli? Oliko se Burundi? Joo. No niin, sieltä valtavia kokouksia. Mä ajattelin, että siellä ei, Arto ei pysy paikalla, että se lava ei kestä, kun oli niin, että tuo hyppi ja pomppi siellä. On mahtavaa katsella sellaista, mitä Jumala tekee tänä päivänä. Halleluja. Ja minä olen saanut olla semmoisessa nettityössä 4 vuotta kohta. Tiistai-aamusta perjantai-aamuun on rukoushetki, aamunsanahetki, ja se on ollut valtavaa työtä, vaikka siellä omassa pienessä huoneessani on siellä mukana, niin sieltä on tullut vastauksia, rukousvastauksia, ystävät on saaneet kokea Jumalan kosketusta, siellä on tapahtunut parantumisia, siellä on tapahtunut ihmeellisiä asioita, onpa muutama jopa usko on tullut. Niin se on kiitos Herralle nämä lähetykset myöskin. Me voidaan olla mukana itse kukainenkin omassa paikassamme ja
kaikki ei ole puhujia. Meikäläiseltä lähtee tätä ääntä, niin kuin olette varmaan huomannut sitä tuloa, ja tuutin täydeltä. Me on tässä nyt viimeisen viikon aikana, siinä aamusana hetkessä, ollaan luettu Joosuan kirjaa. Ja Joosua, se valloitti minun sydämeni. Joosua oli kuulijainen. Hän oli siellä Mooseksen apulaisena siellä, kun he lähtivät sieltä luvattua maata kohti Egyptistä. Joosua oli siinä Mooseksen rinnalla kasvamassa ja vahvistumassa ja oppimassa Jumalan tuntemista. Joosualla oli nöyrä, altis henki, kuulijainen henki. Ja hän oli siinä Mooseksen rinnalla, mutta nyt tuossa Joosuan kirjassa ollaan tultu siihen hetkeen, että Mooseksen Jumala oli ottanut Mooseksen pois ja kutsunut Joosuan johtamaan tätä kansaa luvattuun maahan, Israelin kansaa. Ja minusta tuntuu, nyt sanon sen mitä minusta, voit olla eri mieltä, mutta minusta tuntuu siltä, että me ollaan astumassa nyt sellaiseen aikaan, jossa meille tulee nämä uudet julistajat, astuvat uskossa, uskon voimassa, uskon hengessä, ihan uusilla otteilla astuvat Jumalan valtakunnan työhön. Amen. Amen. Ja meidän täytyy antaa heille tilaa. Joosua oli rohkea. Kun he tulivat siihen hetkinen, pitää oikein miettiä, että mikä se paikka oli, se Jordan virta, kun he tuli siihen virran rannalle ja heidän piti ylittää, että tuo virta tulvi yli äyräytteensä ja Jumala puhui Joosualle siitä, että heidän täytyy ylittää se virta. Ja miten olisi käynyt, ellei Joosua olisi kuunnellut Jumalaa, ellei hän olisi kuunnellut Jumalan sanaa, Jumalan puhetta. Vieläkin varmaan israelilaiset olisivat siellä Jordanin virran rannalla miettimässä, mennäänkö tästä yli vai eikö tästä mennä yli. Mutta Joosua kuuli, hän antoi ohjeet ja neuvot Jumalan sanan mukaan näille papeille, että menkää sinne nyt puoliväliin sitä järveä. Kun te astutte nilkkanne sinne veteen, niin vesi jakautuu, menkää sinne ja sitten kansa tuloo perästä. Ja tämä oli valtava asia, kuuliaisuus Jumalan sanalle, kuuliaisuus Jumalan tahdolle on se asia tänä päivänä, joka vie meitä uskovina eteenpäin. Jos me jäädään miettimään, jos me jäädään ajattelemaan, pohtimaan asioita, onko tämä Herrasta ja voiko tällä tavalla tehdä ja onko Jumala puhunut ja mitenhän nämä asiat on. Että meidän mielessä pyörii ne omat ajatukset ja siihen pääsee vihollinen ja siihen pääsee monenlaiset virtaukset tulemaan mukaan. Mutta kun me kuunnellaan Jumalainen ja rohkeasti silloin, kun Herra sanoo, että nyt astutaan jalka sinne nilkkavesiin ja siitä eteenpäin. Kuuliaisuus on se, joka vie meitä tässä lopun ajassa eteenpäin. Ei se, että me poletaan siellä niissä menneissä vanhoissa asioissa. Niiden mukaan ollaan aina tehty. Aina me ollaan näin toimittu ja tällä tavalla on aina toimittu. Ja me pysytään siellä eikä uskalleta lähteä eteenpäin. Mutta Herra luo uutta. Mä oon omassa elämässä kukaan nähnyt sen, miten valtava voima on kuuliaisuudella, kun Jumala puhuu ja Jumala osoittaa, mitä tulee tehdä. Niin kun sen tottelee, niin Herra ihmeellisellä tavalla antaa rohkeutta ja voimaa mennä eteenpäin. Mä haluaisin kertoa semmoisen asian, josta en ole koskaan julkisesti puhunut. Mutta nyt te olette luottoporukkaa tässä, äläkää kertoko eteenpäin. Me oltiin tultu uskoon, niin kuin viime kerralla kerroin tässä. Mulla on näitä tämmöisiä rukousvastauksia valtavan paljon. Voisin kertoa vaikka koko illan teille sitä, mitä Herra on minun elämässäni henkilökohtaisesti tehnyt. Me oltiin tultu uskoon tosiaan, ja meillä molemmilla oli kutsu Jumalan valtakunnan työhön. Minä tosin, meillä oli pienet lapset, ne oli paljon kotona, mutta mun mieheni Herra oli kutsunut väkevästi, hän rukoili sairaiden puolesta ja Jumala toimi. Ja sitten oli sellainen tilanne, että meillä ei ollutkaan kulkuneuvoja, millä me mennään, meillä ei ollut autoa. Ja vaikka me tiedettiin se niin, että Herran kutsu on olemassa ja meidän pitäisi päästä menemään, mutta kun meillä ei ollut autoa, niin se oli vähän vaikeaa sitten. Ja me rukoiltiin sitä asiaa ja tuntui niin, että vastaus viipyy ja vastaus viipyy.
Ja niin kuin joskus Jumala koettelee meitä, onko meillä kestävyyttä rukoilla. Silloin sitten rukoiltiin ja eräässä rukoushetkessä, kun me oltiin, minä näin sellaisen näyn, että meidän piti mennä sellaisen sillan yli. Ja sitten se oli niin kuin tarkoitti sitä, että oli joku asia, joka meidän piti uskossa tehdä ja toimia. Ja sitten sen jälkeen, sen sillan jälkeen mä sain katella siinä, kun oli kaunis vihreä maasto ja oli kaunis puu, lehtevä puu. Ja sen puun alle oli ajettu oranssin keltainen Saab 96. Ja minä kerroin tämän mun miehelleni sitten, että tällaisen näin minä näin, että nyt meidän on tehtävä, otettava se uskon askel. Ja sanoin hänelle, että astu se uskon askel, mikä sun pitää tehdä. Ja hän teki sen. Ja tiedättekö, meni hetken aikaa, viikko, pari, kolme enistä aikaa, en muista. Mutta joka tapauksessa joku aika meni. Ja eräänä päivänä sitten mun miehelle laitetaan käteen auton avaimet ja sanotaan, että menepä katsomaan tuonne ulos nyt sitten, siellä on sulla auto. Ja arvatkaapas, mikä auto siellä on? 96. 96 Saappi, oranssin keltainen. Herra oli sen avannut. Ja mun siskoni pystyy tämän todistamaan, että meillä oli tällainen auto jo. Ja se tuli niin kuin rukouksen kautta, ihmeen kautta. Jumala on uskollinen, mutta hän odottaa kuuliaisuutta. Joo. Jos me halutaan mennä eteenpäin, meidän on oltava kuuliaisia sille, mitä Jumala puhuu. Jos sinä tänä iltana tunnet siellä, että elämä jotenkin takkuaa, että mikään ei tule rukousvastauksia, mikään ei tunnu miltään. Tuntuu niin, että kaikki on kuivaa ja kaikki on sellaista, että ei tässä jaksa enää. Niin mieti. Mieti, onko Jumala puhunut sinulle jostakin? Onko Jumala puhunut sulle jostakin asiasta, joka sun tulisi toteuttaa ja tehdä elämässäsi? Onko Jumala antanut sinulle kutsun valtakuntansa työhön? Ootko sinä rukoilija, esirukoilija? Ootko sinä lähetystyössä tukijana? Ootko sinä millä tavalla? Toteutatko sinä? Ootko sinä kuulijainen? Antaessaan saa. Ja Herra kostuttaa sen maan, joka tuottaa sitä, niin kuin tulee sillä tavalla niin kuin hedelmälliseksi se maa. Saa vähän vastauksia Jumalan valtakunnasta. Herra ei jää velkaa, hän ei jätä niin kuin maksamatta palkkaa. Enkä tarkoita nyt, mä sanon tämän vielä tässä, tämä ei tarkoita sitä, että pitäisi olla joku menestysteologi, mistä nyt tänä saa niin kuin härälle punainen vaate tänä päivänä, mutta se on uskon kuuliaisuutta ja se, mihin Jumala on sinut kutsunut, hän myös antaa kaiken sen, mitä me tarvitsemme. Ja jos tänä iltana joku todella on sellainen, joka ei vielä Jeesusta tunne, niin ota se askel, se yksi askel. Jeesus on ottanut sen 99. Sinulla on vain se yksi. Ja sä tulet näkemään, onko tämä, mitä minä puhun, onko se totta. Se on totta. 50 vuotta on nähnyt Herran uskollinen. Jumala siunatkoon teitä tänä iltana ja Arton sanoman. Ja otetaan vastaan mielenkiintoista kuunnella, mitä Herralla on puhuttavana. Aamen.